Videolla paljastan striimaaja Veeran hävyttömyyksiä. Materiaaleina käytän Unity-palvelimen pelaajilta saatuja videoita, puheita ja äänitiedostoja. Itse Unity ei liity Veeraan mitenkään muuten kuin siten, että Veeran on voinut tällä palvelimella kohdata. Narkkidiscord ei liity mitenkään mihinkään, ja en tiedä ketä tämän videon on tehnyt. Veera Tökviin eli Veera Muhonen on 33-vuotias striimaaja Vantaalta. Veera välillä striimailee Twitchissä tuhansille seuraajilleen ja muutamalle katsojalleen erilaisia pelejä. Julkisesti Veera ei mainitse pelaavansa Unityllä, vaan striimailee aikuisten sotapelejä. Unity on kaikenikäisille suunnattu pelipalvelin, jonne kaikki pääsee pelaamaan. Unityllä pelaa paljon lapsia ja suurin osa vanhemmista pelaajista käyttäytyy mainiosti tällaisessa ympäristössä, paitsi Veera. Kyselin monelta pelaajalta, että onko he tavannut Veeraa pelissä. Vastaus oli sokeeraava. Sain tietää, että Veera on sairas ihminen. Painu vittu mun naaman edestä! Sä oot vittu suuri syy. Tässä on niinku todiste siitä, minkä takia lapsia pitäisi saada vittu lyödä. No vittu lyö. Eikö siis, et sun vanhempi olisi pitänyt oikeesti vittu Ei hakata vittu sua. kyllä. Todella sairasta, eikö niin? Todella älytöntä aikuiselta naiselta. Juttelin palvelimella muutamalle nuorelle. Näin he kertoivat tapahtuneen Veeran kanssa. Joo, no siis kun mä olin serkulla joskus vähän aika sitten, niin Veera tuli vaan kertoa mulle, miten niinku seksiä harrastetaan tälleen niinku tosi outoa juttua tolleen. Niin. Toi Veerakin vois pelata omanikäisten kanssa. Musta tuntuu, että toi on oikeasti pedofiili, koska miten ton ikäinen voi nauttia joidenkin pikkupoikien seurasta? Olen pelannut Veeran kanssa poliisissa, koska on sääntö, että pitää olla parin kanssa. Veera on jutellut kanssani, mutta olen kokenut oloni aika ahdistuneeksi. En pidä siitä, että minun äidin ikäinen pelaa kanssani. Kaikkea sitä kuulee. Herran Jumala, käy sääliksi näitä poikia. Arvioisin, että he ovat peruskouluikäisiä vielä. Meidän vanhat katsojatkin saattaa vielä muistaa vanhan Expose-videon, missä Veera ahdistelee pelaajaa Unityllä. Tästä voi näyttää videomateriaalia nopeasti. Tästä seurasi Veeran vihastumien yhtä toimittajaamme vastaan. Mulla on todella huono päivä. Mä kaipasin jotain sunlaista piristystä. Ahaa. Miten mä voisin olla niinku avuksi? No kyllä sä tiedät. No en tiedä, täällä takahuoneesta tämmönen pitkä pöytä, mikä ehkä jaksas kannatella mua, tiiäks. No, mitäs sitten? Niin, kyllä sä tiedät. Sain kuulla viikko sitten, että poika, jolle Veera puhui, on 13-vuotias. Poika ei onneksi tajunnut näitä seksuaalisia ehdotuksia ja jatkoi pelaamista normaalisti. Jatketaan siitä, kun Veera suuttui meidän palvelimen jäsenelle. Niin. Koska mä usko pois, mä haluaisin tehdä kyllä päivästä toiseen niin töitä, mutta Veera menetti työnsä sen takia, koska hän pelasi liikaa. Luultavasti ollut liian kiireinen huutaessaan lapsille, kun työnantaja on soitellut. Veera myös halusi nostaa videomme oikeuteen ja viedä kaikki meidän rahat. jos sitä videoa ei poisteta ja sitä oikaisua ei niin tehdä, mä tiedän teidän kaikkien nimet, usko pois, mä tiedän teidän kaikkien nimet ja usko pois. Kyllä mä voin, juu. Mä tiedän teidän kaikkien vittu nimet. Jos sitä ei vittu tapahdu, niin mä voin kyllä ottaa teidän rahat. Ei mua kiinnosta. On ne sitten Kela-korvauksia tai mitä tahansa ne on. Mä otan teidän kaikkien vittu rahat.